Tervetuloa Tamperemaan näyttösavaamiselle. Meillä on Leena Lehti Tampereesta. Näyttösen pääkirja on Päikkä Tunsukka Homme. Eli nämä valokuvat on tehty sellaisella solargrafia-tekniikalla. Se on vähän semmoista käsityöhommaa. Eli ne ei ole semmoisilla oikeilla kameroilla kuvattu, vaan neulareikakameroilla. Et esimerkiksi tällaisiin pieniin filmipurkkeihin. Ja se voi olla mikä vaan purkki, mutta tämä on hirveän kätevä piilottaa kaupungille, koska mä jätän ne kamerat sinne sitten viikoiksi tai kuukausiksi. Ja pisimmillään siellä on yli vuoden valotusaikoja. Eli tämä on, jos kiinnostaa, niin siis tämä on tällainen purkki ihan vaan. Ja täällä itse asiassa nyt näkyykin, että täällä on yksi tällainen, tää on niin kuin negatiivi, mutta tämä on valoherkkä paperi. Tässä ei ole mitään lasilinssiä, vaan tässä on tämmöinen pieni alumiinin palanen, mitä mä oon hionut ja mahdollisimman pienen reijän siihen sitten tehnyt, niin siitä se valonsäde menee tonne sisälle ja sitten piirtää sen kuvan tuonne. Ja sitten kun se on monta kuukautta valottunut se kuva, niin sitten se otetaan täältä pois ja laitetaan skanneriin ja skannataan digitaaliseksi. Sen jälkeen jää sitten tämä digitaalinen kuva, mikä on tässä sitten vaan niin kuin vedostettu. Eli siinä näkyy tuolla vasemmassa laidassa on aamu ja sitten siinä jokainen viiva on niin kuin yksi päivä. Ja tuolla oikeassa laidassa on ilta. Ja sitten siellä on ollut vähän pilvisiä päiviä. Ja sitten kun aika kuluu, niin maapallo kallistuu, niin tulee päällekkäisiä raitoja. Niin kuin tiedätte, kesällä aurinko on korkealla ja talvella se on ihan matalalla. Ja näissä kun on useammat tällaiset raidat, niin siinä on ollut ihan vaan niin, että ensin se purkki on ollut näin päin, sitten mä oon kääntänyt se ajan päästä samaan kohtaan, teipannut toisinpäin, niin sitten siihen on siihen samaan jatkunut se valotus, niin on tullut tommosia. Sulla on myös Tartossa nyt näitä kameroita. Joo, mikä tänään on laittanut tonne, tai jos tulee vastaan, niin ne on sitten, niitä on tuossa Tähtitorninmäellä ja sitten itse asiassa siellä Tähtitornin ylhäälläkin on pari. Ja tänään on se täydellinen päivä laittaa niitä nyt, kun on tämä kesäpäivän seisaus. Niin. Kun ei ole kysymys siinä, niin näytös on avattu. Haluatko samppania? No kiitos.